Onko siitä sulle kirjailijalle hyötyä, että sä olet koulutukselta juristi? No, kyllä sitä kautta on saanut ainakin semmoista näkökulmaa maailmaan, mikä ei ehkä muista ammateista aina tule. No, ehkä lääkäri voisi saada samanlaisen niin kuin kohdata ihmisiä ongelmien parissa ja äärellä ja joskus hyvin niin kuin ääritilanteissa. Mutta toki siitä on vähän haittaakin, että hallinnon juridiikan kieli on niin kuin mahdollisimman kaukana kirjallisuuden kielestä. Että mun kesti aika pitkään, että mä ikään kuin ponnistelin niin kuin kielellisesti itseni kanssa. Että semmoinen niin kuin satojen sivujen niin kuin juridisen hallinnollisen tekstin läpikahlaaminen jättää jälkensä. Luokkakokouksessa Jarkko Tontti kirjoittaa kolmikymppisten rakkaudesta, ystävyydestä, ihanteista, heidän suhteestaan työhön, perheeseen ja omiin juuriin. Kirjasi toinen päähenkilö Matias pohtii kirjassa, ettei pelkillä muistoilla mikään pysy pystyssä, ainakaan ystävyys. Oletko itse samaa mieltä? No kyllä joo. Et jos kyllähän kaikki varmaan on kokenut sen, että ystävyydet jotenkin rapautuu, vaan jos ei ole jotain aitoa yhteistä tekemistä tai jotain sydämen yhteyttä, niin semmoista rituaalien toistamisella ei niin kuin pitkälle pötkitä. Romaanissa käsitellään myös kuolemaa ja suhdetta Jumalaan. Millainen on sun oma suhde uskontoon? No mä en usko yliluonnollisiin olentoihin, mutta ymmärrän kyllä hyvin, että monille se on niin kuin keskeinen osa identiteettiä, mutta kyllä se voi johtaa semmoisiin paineihin maailman kanssa, josta mä koen olevani niin kuin vapaa ja tyytyväinen siitä. Mutta toki se on hirveän mielenkiintoinen aihe tutkia kirjassa, miten ihmiset elää niin kuin vakaumuksen kanssa. Mä en usko semmoiseen niin kuin julistavaan taiteeseen. Eipä sitä onneksi nykyään enää paljon tehdäkään. Taide on toki yhteiskunnallista ja niin kuin pystyy valottamaan maailmaa monella tapaa, mutta ei se voi niin kuin tarjota selkeitä ratkaisuja, että näin pitäisi olla ja tehdä ja tehkää nyt jotain. Onko se mahdollista, että kaunokirjallisuudella voitaisiin muuttaa maailmaa? No ei ehkä, no toki on semmoisen niin kuin kulttuuristen syvävirtausten muokkaamisena, ikään kuin sellaisten niin kuin mentaliteettien, jotka muuttuu hitaasti, mutta muuttuu kuitenkin koko ajan, niin sellaiseen ehkä, mutta ei mihinkään päivän kysymyksiin kyllä, eikä pidäkään, että se on sitten pamflettien ja kolumnistien asia niin kuin kommentoida ajankohtaisia asioita. No mä luen vähän niin kuin hyeenä, että aina varkaus mielessä. Ammattilaisen lukuasenne. Mutta myös mä luen ikään kuin hyvin systemaattisesti ja vuorotellen miesten kirjoittamia ja naisten kirjoittamia, vuorotellen kotimaista, ulkomaista, vuorotellen runoa, proosaa, näytelmää. Etten jumiudu johonkin. Et mä haluan lukea myös kirjoja, jotka on huonoja, jotka ei ole onnistuneita ihan vaan oppiakseni. Noin ei ainakaan pidä kirjoittaa. On toki, se on vähän erilaista lukemista. Itse kirjoittava ihminen lukee aika lailla toisella lailla kuin jos ei pidä kirjoittaa. Se on vähän semmoista teollisuusvakoilua välillä.